Useimmiten lait saavat alkuunsa hallituksen esityksistä. Hallitus on huomannut puutteita lainsäädännössä tai haluaa tehdä uutta lakia. Se on se yleisin tapa saada uusi laki voimaan, mutta sitten meillä jokaisella kansanedustajalla on itsenäinen oikeus tehdä oma lakialoite. Ne eivät kyllä useimmiten johda mihinkään toivottuun tulokseen eli uuteen lakiin. Ja kolmas mahdollisuus on suht tuorehko asia, kansalaisaloite, jonka voivat tehdä kansalaiset, kunhan keräävät 50 000 nimeä sen aloitteen tueksi. Ne on ne kolme väylää, joilla asiat etenevät, mutta todella se hallituksen esitys on se, millä lähes kaikki lait saadaan Suomessa voimaan. Kun laki on tullut eduskuntaan, se ilmoitetaan tänne saapuneeksi, sitten se tulee tuohon täysistuntoon lähetekeskusteluun. Ja lähetekeskustelun tarkoituksena on, että sillä evästetään tätä valiokuntaa, johon se lähetetään sitten valmisteluun se laki, vaikkapa esimerkiksi lakivaliokuntaan, jossa minä olen. Ja jokainen kansanedustaja saa kertoa oman näkemyksensä siitä tästä hallituksen esityksestä, ja sitten me otamme valiokunnassa nämä evästykset vastaan. Katsotaan, pystymmekö niitä noudattamaan vai emme, mutta olemme saaneet kuitenkin mielipiteitä ja näkemyksiä. Ensinnäkin esitys siitä tehdään puhemiesneuvostossa, missä valiokunnassa laki tai hallituksen esitys käsitellään. Ja puhemiesneuvosto muodostaa eduskunnan puhemies ja varapuhemiehet ja valiokuntien puheenjohtajat, kuten esimerkiksi minä olen siellä. Sieltä tehdään esitys ja se viedään sitten täysistuntoon. Ja millä perusteella se määrätään? On se, että meillä on jokaisella valiokunnalla, puhutaan vaikka liikenne- ja viestintävaliokunta, sitten sosiaali- ja terveysvaliokunta tai lakivaliokunta, johon minä kuulun. Meillä on tässä eduskunnan työjärjestyksessä tietyt asiat, jotka kuuluvat kullekin valiokunnalle. Ja sen mukaan sitten ratkaistaan, mihin valiokuntaan se lähetetään viime kädessä täysistunnossa. Suurin ja merkittävin työ ja osa sitä on asiantuntijoiden kuuleminen. Eli emmehän me kansanedustajat suinkaan ole joka alan asiantuntijoita, vaan meidän on kuultava huippuasiantuntijoita Suomesta ja tarvittaessa ulkomailta, jos käsittelemme jotain asiaa. Se voi olla, että kuulemme ehkä yhtä asiantuntijaa, jos on helppo ja selkeä asia, mutta parhaimmillaan tai jopa pahimmillaan voi olla lähes 100 asiantuntijaa yhteen asiaan juttuun kuultavana. Eli siellä se on se ehdottomasti tärkein osa valiokunnissa asiantuntijoiden kuuleminen ja sen jälkeen sitten valiokunta tekee asiasta mietinnön. Ja mietinnöstäkin voidaan valiokunnassa olla hyvin eri mieltä. Siitä voidaan joutua äänestämään, tehdäänkö mietintö ja tehdäänkö minkä sisältöinen, hylkäävä vai puoltava. Mietintö sieltä kuitenkin useimmiten tulee. Asiantuntijat valitaan ihan meidän jokaisen kansanedustajan toiveesta ja vaatimuksista. Eli valiokunnassa kuka tahansa kansanedustaja voi ilmoittaa, että minä haluan kuultavaksi vaikka kenet tahansa. Ja se toive lähes aina toteutetaan. Mutta toki se pitää olla tämä henkilö jonkinlainen asiantuntija sillä osa-alueella, mutta tässä ei ole koskaan tullut ongelmaa. Kun valiokunta on saanut sen mietintönsä valmiiksi, se lähetetään sitten eduskunnan täysistuntoon ja ensimmäiseen käsittelyyn täysistunnossa. Ja siellä useasti valiokunnan puheenjohtaja, eli vaikka minä esittelen sen eduskunnalle sen kyseisen mietinnön, mitä se pitää sisällään. Sen jälkeen kansanedustajat jälleen kerran saavat ottaa kantaa siihen täysistunnossa, mitä mieltä ovat siitä asiasta. Ja siinä istunnossa sitten päätetään sen lain sisältö. On erittäin harvinaista, että ensimmäisen käsittelyn jälkeen joku lakialoite, hallituksen esitys lähetettäisiin suureen valiokuntaan. Se on harvinainen tilanne, mutta se on käytännössä tapahtunut silloin, kun valiokunnan mietintö on erilainen kuin se, mitä ensimmäisessä käsittelyssä täysistunnossa kansanedustajat ovat mieltä. Siinä on saatettu äänestää ja sitten on äänestyksen tulos ollutkin erilainen kuin valiokunnan mietintö. Sitten se lähetetään suureen valiokuntaan, joka käsittelee asiaa ja muodostaa oman käsityksensä siitä asiasta ja sen jälkeen se taas palautuu sinne täysistuntoon.
lakiehdotuksen toisessa käsittelyssä sitten, sanotaan näin, jälleen keskustellaan. Sehän on tämän talon tapa keskustella, niin kuin pitääkin olla, mutta sitten loppupeleissä se laki hyväksytään tai toisaalta sitten hylätään äänestyksen jälkeen, mutta useimmiten hyväksytään. Kun eduskunta on sitten lopullisesti hyväksynyt jonkun lakiehdotuksen, niin se ehdotus lähtee ja esitys lähtee tasavallan presidentin vahvistettavaksi. Ja hän sitten joko vahvistaa lain tai ei vahvista. No, en kyllä muista semmoista tilannetta, että hän ei olisi vahvistanut, mutta sekin on toki mahdollista, että hän ei vahvista sitä ja silloin se palautuu takaisin jälleen eduskunnan täysistuntoon. Ja jos eduskunnan täysistunto hyväksyy sen sellaisenaan, niin laki tulee voimaan ilman presidentin vahvistusta, mutta tämä on hyvin teoreettinen tilanne. Kyllä tasavallan presidentti tähän asti on nämä lait ainakin viime aikoina ihan hyväksynyt sellaiseen ja vahvistanut sellaisenaan ja sitten ne tulevat voimaan sinä päivänä, kun siellä laissa on mainittu.